102,5 metriä oli Jannen hypyn mitta, yhteispisteet 170,6 ja ylivoimaiseen johtoon tässä vaiheessa. Dionys Vodnev. Hänen ensimmäisen kierroksen hyppynsä 93 metriä ja nyt Janne on hyvä vertailupohja, reilusti 100 metriä pitää päästä, jotta Janne pystyy ohittamaan. Vodnev tekee pikkunätin hypyn, tekee siihen myöskin hyvän alastulon, mutta ei missään nimessä uhkaa Jannen kärkipaikkaa. ...93,5 metriä. Joka tapauksessa Kazakstanin mies kakkoseksi, yhteispisteen 150,9.